Tervehdys! Mulla on kuulkaa tässä näin kesäkurpitsaa. 1 kilo kesäkurpitsaa viipaloitu mandoliinilla. Ja ennen kuin mä rupesin viipaloimaan, niin mä vedin haarukalla siitä kesäkurpitsan kuoresta sillai. Haarukalla vaan sillai mukavasti pituussuunnassa. Niin tuli tällainen, että mä sain vähän rikki tätä kuoren reunaa. Ja tässä on siis 1,5 kappaletta kesäkurpitsaa ja paino yhteensä kilon. Ja laitoin tähän kulhoon, ensin tähän kulhoon ne viipaleet ja lisäsin sinne suolaa aina vähän väliin. Sitä mukaan kun mä niitä viipaloin tuolla mandoliinilla. Ja ne on nyt tässä itkemässä. Mulla on tämmönen mandoliini. Itse asiassa mulla on 2. Niin näähän voi myös leikata, jos haluaa, niin puukollakin, mutta mä käytin tätä. Se on tosi kätevä. Sitten mulla on tässä, mä oon siis tekemässä, unohdin sanoa, niin mä oon tekemässä semmoista kesäkurpitsa jauhelihaa vuokaa. Eli siihen tulee kesäkurpitsaa jauhelihaa kastike. Tässä on sikanauta jauhelihaa 400 grammaa. Ja siihen kastikkeeseen tulee sitten 400 gramman purkki tätä tomaattimurskaa. Ja sitten on tämmönen tomaattisose pyrepurkki, se tulee siihen. Tässä on 2 porkkanaa. Mä yleensä aina laitan tämmöisiin vuokiin tai jauhelihaa kastikkeisiinkin niin porkkanaa. Tässä on 2 porkkanaa pienitty. Sitten siihen tulee 1 sipuli. Se on tässä pienitty. Sitten tässä on 3 valkosipulin kynttä pienitty. Ja sitten siihen tulee siihen kastikkeeseen mausteita. Tässä on paprikajauhetta 1 teelusikallinen ja puoli teelusikallista suolaa ja puoli teelusikallista mustapippuria. Ne tulee siihen. Ja sitten siihen kastikkeeseen mä laitan myös, mulla on aurajuusto, tää ei ole aurajuustoa, vaan tää on tämmöistä pirkka sinihomejuustomurua. Tää on parasta, mä tykkään tästä, tai se kuupi, niin on pikumpi. Niin tämä loppu käytetään siihen. Sitten mulla on tätä salaattijuustoa, pieni pala täällä, sekin laitetaan siihen kastikkeeseen. Ne tulee siihen kastikkeeseen. Sitten mä sekoitan erikseen, vähän niin kuin semmoisen juustokastikkeen. Niin tässä on turkkilaista jogurttia, puolet tästä purkista jäljellä. Niin tässä on 150 grammaa nyt jäljellä. Eli alennuksesta ostanut, käytän sen. Sitten on tämmöistä Coopin sipuli, paprika, tämmöistä tuorejuustoa. Tää on muuten tosi hyvää. Niin mä laitan tämän sinne. Mä yhdistän nämä. Ai niin, siihen kastikkeeseen tulee myös tuoretta timjamia. Mulla on tuolla parvekkeella kasvaa. Niin tuoretta timjamia. Mutta tää on ihanaa. Täällä tuoksuu jo ihanalle täällä huushollissa. Sitten siihen kastikkeeseen tulee lorausbalsamikoa tietenkin. Ja saatan laittaa vähän sokeria, koska siihen tulee tomaattimuskaa. Semmosta. Mä itse asiassa kuvasin tuossa alussa ton kesäkurpitsan mandoliinilla pilkkomisenkin, mutta se hävisi kun taivaan tuuleen se video.
Niin ne on nyt tässä. Tässä sitten viipaloituna. Mutta kyllähän työ osaatte viipaloida. Antaa tässä nyt itkee vielä näiden vähän aikaa. Eli se on hyvä semmoinen 20 minuuttia, 15-20 minuuttia. Ja sitten mä niitä vähän kuivailen ja laitetaan sitten vuokaan sitten sen kastekkeen kanssa. Mutta nyt aletaan tekemään sitä kastiketta. Nämä saa tässä sen aikaa olla sitten ihan rauhassa niin sanotusti itkemässä. Eli aletaan tekemään kastiketta ja siirrytään tonne hellan puolelle. No niin, aloitetaan tekemään jauhelihatomaatikastiketta. Laitetaan tänne pikkusen oliiviöljyä. Ja sitten mä heitän siihen tommosen nokareen voita. Ja hyvä olla tämmönen aika korkeareunainen paistinpannu. Joku kommentoi mulle yhteen, että osta hiiliteräspannu tai valurautapannu, niin kyllä mulla on elämäni aikana ehtinyt keräytymään ihan hyviä paistinpannuja. Mulla on montakin valurautapannua. On plinipannua ja on pienempää valurautapannua ja vähän isompaa ja on näitä paistinpannuja ja lettupannuja ja niin päin pois eri käyttöön. Ja mä tykkään tällä pannulla tehdä niin kauan kun tää toimii, niin tää on tämmönen korkeareunainen, niin tällä on hyvä tehdä. Oikein hyvä tehdä tämmösiä kastikkeita. Sitten laitetaan tänne tää 400 grammaa sikanauta jauhelihaa. Noin. Sitten mä laitan tähän toiseen reunaan nämä porkkanat. Tää on iso pannu. Saa siinä vähän aikaa kypsyä ja lisätään sitten sipulit. Lisätään tähän porkkanoiden päälle sipuli. 1 kokonainen sipuli ja 2 porkkanaa oli tuolla. Tämähän muhii sitten vielä tässä, kun mä oon laittanut ton tomaattimurskan, niin tässä kannattaa niinku mahdollisimman kauan sitten sitä antaa muhia, että siitä enimmät nesteet lähtee pois. Että jos mä laittaisin tän nyt sitten lasagnelevyjen kanssa, niin sehän voi olla ihan notkeampaa, koska se lasagnelevy kerää itteensä sitä nestettä, mutta näistä kesäkurpitsoista tulee nestettä, niin se kannattaa olla paksua. Mulla on tässä tosiaan tämmöistä sikanautajauhelihaa, joka on edullista. Tämän ostin ihan lähikaupasta. Oli myös 30% alennuksella ja mä oon iskenyt sen pakkaseen tuossa äsken siinä pussissa. Ja otin sen sulamaan eilen illalla ja jääkaappiin ja nyt tehdään siitä sitten ruoka. Nyt mä lisään tähän tässä on 3 valkosipulin kynttä. Aika isoja oli. Lisätään se sinne.
Noin, joo, siinä ihan mukavasti jo kypsynyt. Sitten mä lisään siihen tämmöisen tomaattisoseen. Huomasin, että mun tomaattipyre on loppunut. Mulla on semmonen putkilo ollut, niin onneksi mulla oli tuolla. Mulla on paljon erilaisia törkkejä, mitä voi hyödyntää, niin mulla on semmonen niin sanottu varakaappi, missä on sitten pahan päivän varalle, jos tulee jotain, niin vähän säilykkeitä, niin siellä oli tämmönen tomaattipyrepurkki. Ja tässä on 2 ruokalusikallista sitä, tommonen tässä 70 grammaa on tässä purkissa. Se laitetaan tänne. Ja sitten saa sekoitella jo. Ei lisätä vettä. Antaa vähän aikaa muhia sen siellä. Nyt mä lisään sinne tän tomaattimurskan 400 grammaa, 1 purkillinen. Ihan vähän, ihan pikkusen vaan puhtasen, niin purkin pohjan. Nyt voi levyä pienentää. Sitten mä lisään tänne näitä mausteita. Tässä on teelusikallinen paprikaa ja puoli teelusikallista pippuria ja suolaa. Sitten mulla on tässä tuoretta timjamia. Niin ihan vaan tästä 1 oksa meni siihen. Toinen oksa. Eli sormilla vedetään tästä näin. 3. pieni oksa. Pienennetään vielä levyä. Pistetään se 2. Näin. Mä lisään sinne nyt ainakin tämän sinihomejuustomurun. Katsotaan minkä verran täällä on. Täällä on semmonen reilu puoli desiä oli tätä sinihomejuustomurua. Tähän voi käyttää kaikki juustojen jämät ja kaikki. Kyllä mä laitan tämän salattijuustonkin. Mulla on tämmönen pala. Tässä on
varmaan semmonen 100 tai 80 grammaa. Pikku palaa tämmöstä kreikkalaistyylistä salaattijuustoa. Ja laitetaan sekin sinne. Tuli vähän tähteet käytettyä pois. Mä tykkään tehdä sillä, että en mä ympää liikaa niin kuin johonkin ruokaan noita aineksia, vaan säästetään sitten seuraavaa ruokaa ja niistä saa monta kertaa, kyllä ne säilyy. Tuommoiset juustot ja lämpöisiä voileipiä, ihana laittaa vähän se sinihomejuustoa ja salaattiin laittaa fetajuustoa, tai sehän ei ole oikeaa fetajuustoa, vaan se on kreikkalaistyylistä semmoista. Nyt tää saa hei tässä vähän aikaa muhia. Ja sitten ruvetaan tekemään sitä paistosta tai vuokaa, johon tulee sitten kesäkurpitsatkin. Se saa siinä alkaa vähän muhimaan kohta ja sitten mä pistän kannen päälle tästä vähäksi aikaa tähän päälle. Alkaa paremmin muhimaan. No niin, nyt tää aloitti heti kun laittoi tämän kannen tähän, niin alkoi paremmin muhimaan. Niin näin. Tähän ei tosiaan ole lisätty siis vettä nyt ollenkaan. Että tää saa olla tämmöistä paksua tässä kesäkurpitsa vuokassa. Ja nyt mä maistan sitä vähäsen. Lisätään pippuria. Siellä oli puoli teelusikallista, niin lisätään vielä toinen puolikas mustapippuria. Ja laitetaan suolaakin. Tai en laitakaan. Kun noissa kesäkurpitsoissa, kun sitä on itketetty, niin niissä on suolaa, niin enpäs laitakaan. Mä laitan vielä tätä balsamikoa, niin siitä tulee hyvä maku. Eli mulla on tämmöstä balsamikoa. Niin laitetaan sitä vähän tähän. No niin, mulla on tässä teelusikallinen. Laitetaan 2 teelusikallista tummaa balsamikoa. Tuo hyvää makua. Ai, tämähän menisi ihan vaikka pastan kanssa tämä kastike nyt. Sitten laitetaan ihan pikkuisen sokeria. Mulla on tässä tämmöistä sirosokeria, niin pikkuhyppysellinen sokeria. Sen voi jättää pois halutessaan, mutta tomaattisosen kanssa aina kannattaa laittaa vähäsen sokeria, niin se pyöristää mukavasti niitä makuja. Noin.
Nyt on hyvä. Oikein hyvä. Jep, no niin. Tämä on valmis. En mä tätä tän enempää keitä. Tää menee vielä uuniin. Niin porkkanatkin pehmenee siinä puolessa tunnissa, 40 minuutissa tosi hyvin, kun ne on jo nyt aika pehmeitä. Jep, tää saa jäädä. Otetaan levy pois päältä ja se saa olla siinä ja aletaan täyttämään uokaan kerroksittain näitä asioita. Tehdäänpä sitten se semmonen juustokerros siihen. Eli tässä oli mulla tätä tuorejuustoa. Tässä on 200 grammaa tässä purkissa, niin tässä nyt on jäljellä 100 grammaa. Laitetaan se tänne. Tää oli siis tämmöstä sipulipaprika. Tämmöstä. Sitä meni 100 grammaa. Ja sitten laitetaan tätä turkkilaista jogurttia. Tässä on purkissa 300 grammaa, niin täällä on puolet jäljellä, niin pistetään se tänne. Ja se sekoitetaan. Ja mä en laita tähän mitään mausteita. Hyvä. Se sopii oikein hyvin sinne väliin. Sitten täällä on nämä kesäkurpitsat. Mä oon niitä aina välillä vähän tällainen sekoittanut. Ihan nostellut täältä näin, että ne pääsee sekoittumaan. Nämä on nyt tosi hyvin itkenyt täällä. Ja tässä mulla on alla nyt iso leikkuulauta. Ja täällä on nämä kesäkurpitsat. Sitten puristellaan näin nesteet pois. Noin. Eiköhän se riitä. Semmoinen määrä tuli nestettä. Sitten aukaistaan paketti. Näin. Ne on siinä. Sitten aletaan latomaan vuokaa. Tässä tämmönen pyreeksi uunivuoka. Eikä tarvii mitään rasvata. Laitetaan tänne pohjalle ensin tätä kastiketta. Paksua kastiketta.
Näin. Ja sitten aletaan laittaa kesäkurpitsaa. Noin. Ja sitten laitetaan taas tätä kastiketta. Sitten laitetaan sitä juustoseosta. Eli tässä oli sitä turkkilaista jogurttia ja tuorejuustoa. Sitä levitetään tänne. Pikkusen jää vielä siihen seuraavaan. Sitten laitetaan taas kesäkurpitsaa. Hyvin kyllä lähti noita nesteitä pois tästä tuolla lailla kun teki. Sitten laitetaan vielä tätä tänne vähän se. Jätetään tuo päälle. Sitten laitetaan vielä tätä juustoa tänne. Näin me saatiin tähteet kaapista ja maustamatonkin tuore juusto käy oikein hyvin, mutta mulla oli tätä ja turkkilaista jogurttia, niin tähän kävisi ricottajuusto tosi hyvin. Mutta ne on aika kalliita. Näin. Sitten lisätään vielä loput kesäkurpitsat. Hyvä määrä oli. Mä en laita, kun se on niin kova pala. Sitten vielä laitetaan nämä loput tästä. Pohjalle olisi voinut ehkä vähän vähemmän laittaa. Mutta kun mä ajattelin, kun tätä on tätä kastiketta niin paljon, niin... mutta ei se haittaa. Tämä on hyvä näin. Näin.
Sitten ripotellaan siihen vielä tää mozzarella-juustoa. Tämä mozzarella-juusto on siis tosi hyvä tämmöisissä kuorutuksissa. Mulla on vielä lisää sitä, mä avaan toisen paketin. Mulla on tämmöistä Coopin mozzarella-juustoa. Oma maun mukka. Mutta kun tähän jäi nyt niin vähän tätä kastiketta tähän päälle, niin laitetaan juustoa sen tilalle. Niin kyllä tulee hyvää. Näin. Vielä jäi pussiin paljonkin. Näin. Sitten laitetaan uuniin. Nam nam. No niin, sinne meni uuniin toiseksi alimmaiselle tasolle. Uuni on 200 astetta ja annetaan olla siellä ainakin puoli tuntia. Ja katsotaan sitten. No niin, nyt on ollut kesäkurpitsa jauhelihapaistus uunissa niin puoli tuntia. Katsokaapas. Ihana väri. Nyt mä katon vähän tonne. Joo. Tämä on kypsä. Kun hyvin itkettää tuon kesäkurpitsan, niin kaikkihan muu siellä olikin oikein kypsää, niin tämä saa nyt tässä vetäytyä. Tämä saa tässä nyt oikein kunnolla vetäytyä ja sitten maistellaan. Ihana tuoksu ja kyllä tuolla mozzarella saa ihanan pinnan näihin paistoksiin ja vuokiin ja tämmöisiin. 30 minuuttia oli uunissa. Tämä on tässä nyt puoli tuntia ollut. Tämä on vieläkin ihan kuuma täältä. Niin oli pakko syödä tästä jo. Oli niin kova nälkä, niin ei ole kyllä paljon nestettä. Tämä oli ihan mielettömän hyvää. Laitan tähän loppuun sitten vielä kuvaa tuosta annoksesta, mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä tuli hyvää tästä. Kyllä tuli hyvää tästä ruuasta. Tehkää ihmeessä. Todella hyvät maut.